tässä Jaana Kuokkalan Simusta. Lähdetään pelaamaan mulle uutta kenttää. Tää on näitä vastikään tulleita Pete Dine -kenttä Jenkeissä. Promontory, näitä on kaksi eri kenttää ja mä nyt pelaan tän Canyon Course. Canyonikenttä ja täällä näyttäisi olevan ihan mielenkiintoista pumpua ja muuta. Mä pelaan toiseksi tummaiselta tiiltä. Ja tässä on nyt lyhyt vaan 256 metriä, 18,5 metriä alamäkeä. Katsotaan. Mä lähden kutoshybridillä tonne rullittamaan palloa alas. Matkaa jäi 72 metriä alamäkeä. Mut se on kuitenkin vähän koko greeni. Lippu on melko eessä, eli hirveesti ei oo greeniä, minkä kanssa tehdä töitä. 72 metriä. Oispa se, katsotaan, että oli tommonen rauhallinen 4 passi. Rauhallinen 4-8 vetke. Nyt on aamu, kello on vähän jälkeen 8. Ei ole vielä ihan roppa hereillä, katsotaan. Feidaa nyt vähän, feidaa. Pikkasen pitkä. 5-2 on varmaan riittänyt ihan hyvin. Ja kun ei näistä aamuista aina tiedä. Joo. Sitten otetaan 60. 18 metrin pitchi. Se menee vähän niin kuin oikealta vasemmalle toi 18 metriä. Mitenhän nopea green? Istu. Mulla on tässä 2,4 metri kimmi, sehän juos. Kimmi raja, eli kun mä kuttaan, niin jos mä saan tuohon 2,4 metriä, tai siis vaikka lähestymisen, niin se on sitten aina yksi putti lisää. Ja mä kuttaan ihan täältä päästä, maton päästä aina täällä Trackmanissa. 5,6 metriä lievä ylämäki. Nyt pitäisi saada kuppi. Jaha. Ei hyvää. Mä jätin mailan kyllä tohon, eli tässä kannattaa maila ottaa aika nopeasti alta pois. Muuten hän ei tajua. Onks mä? Onpahan mun kamera jalka tossa jotenkin. Vähän oli huono, mä en nyt oikein keskittyä. Ei se mitään. Kiinni kuri. Kaväylä. Pöki tikkana kuutti. Mitäs meillä sitten on? Me ollaan ennen tätä pelannut. Aha, no niin, nyt on pehkä. Nelonen. Utahissa tää kenttä. 96 alamäkeä täälläkin. Mä pelaan vaan etuisiin tästä. Katsotaas mä lähden tuolla spoonilla katsomaan, että miten sitä nyt toimii. Mä otan maton reunaan pallo. Tiin tii. Pallo maton reunaan, niin pysyy hyvin pystyssä toi tii. Eukalo tulla sisälle, että ei lähde vasen käsi irti. Sitten vaan menoksi.
mäkeä, jes. No niin, kato, hos. Mene vielä sekin mäki. Mene. Siitä vaan puu kolmosella 213 metriä alamäkeä, hos. Menispä oikeassa päivässä. 87 metriä jäi lipulle. No nyt on ylämäki. Totta. Nyt on vähän penkkapuu. Se on varmaan mä luulen rautakasin paikka. Missä mun rautakasin paikka? Tossa. Sen verran tota hyvää. Ei näy kyllä viini. Vasemmalla on enemmän tilaa. Heidi. Uuu, sulla on noin pitkä. Mitä tapahtuu? Onko mun voimat alkaa palata tuolla vasemmalla? Herra jestas, en ole täällä saanut yli 100 metri carryä pitkään aikaa. Voi ihan video, nyt mulla on kauhean alamäki. 60. Se oli kyllä puhdas osuma. Raffista. Ja se on alamäki. Tommonen vaan. Istuu. Voi kun se juoksee. Joo. Onko mä peekriini? Nyt tätä aion tehdä silleen, että vaikka mä oon tuolla rinkellä, eli forella, vaihan putteri ja puttaan tosta noin 6 metriä. Ja vähän oikein kautta. Ei se käännä yhtään. Olipa kovaa taas. Nyt täytyy varoa. Ei kääntänyt yhtään. Aika jännä. Joo. Se oli huono. Se oli huono koki. Mä en ole tyytyväinen. Tuolla koki en ole yhtään tyytyväinen. Mä olen muniin turhia. Joo. Nyt tuli lämmin jo. Voi vähän ottaa liian pois. Mitäs meillä seuraavana? Parvitonen ja mitähän käännetään suuntimaan. Kauhea alamäki. Onpas kapeeta. 16 metriä alamäkeä on toi. Parvitonen. 16 metriä alamäkeä. Pingin melkulla katsotaan, mihinkä päädytään. Päädytäänkö johonkin? Siellä on niin kapea kurkku tuolla eessä, että mä voisin jää vähän ennen sitä. Elää feidaa raffiin. Menit sitten. Joo, voi kökkö. No, esimerkiksi. Mä vielä tuon vasemman käden kanssa, kun se on joku hermopinne siellä nyt on, niin se on, kun se olisi puuduksissa koko ajan, niin. Vähän semmonen pelko, että lähtee käsi irti mailasta ja täytyy eikä oikein niinku suuntima ei oo oikein kuntoon. Lennä pois raffista. Jes, hyvä. Ja sit saa juosta. Käytiin. Sata kymmenen jäi lipulle ja alamäkee. Jaaha, nyt onkin sitten jännä, jos noi raudat rupee
pyyhkäiset raudat rupeaa toimimaan, että milläs mä nyt sitten lyön. Jos rautakasi oli noin pitkä, otetaan rauta 9 nyt sitten ja katsotaan joko se toimii. Se oli vähän mattolyönti joo, se oli vähän huono. Yritin liikaa. Ei voi mitään. Vaikka nyt meni mulla pimeässä mailla tsekasin ja tuolla oli muuten pitsi. Mä löin äsken. No ei se mitään, katsotaan nyt vähän pannaas täällä seinän vieressä. Mulla on vetkeissä eriväriset gripit, mutta raudoissa on kaikki noi harmaat samanlaiset gripit. Mä en oikein täällä pimeässä erota. 17 metriä ylämäkeä, otetaan 60. 17 metriä punkkeri. Ja se oli soketti. Eli oli liian lähellä palloa. Yhdeksän metriä. Oli kuitenkin ihan hyvä toi viimeinen. Joo, soketti. Soketti tuli, kun oli liian lähellä palloa. Ei voi mitään. Oli kökköpoki. Kökköpoki. Nyt pokitikka naputtaa pahasti. Kenttäkään ei ole mikään hirveen vaikea, mutta on se tietysti aina kun eka kerran pelaa. Vaan kolmonen indeksi 13. Nyt siellä on 144. Ja alamäkeä. Nyt on koho viini kuitenkin. Näyttäis viinin elkulla takana. On tilaa. Vähän oikein kautta. Vältetään. Yritetään välttää punkkerit. Tonne noin. Joku kivi kasaa sitä kohti. Vähän vasemmas. Liikaa. Nyt on liikaa vasemmas. Joo. Se oli huono. Se olisi mennyt tuonne kernille, kun se olisi lähtenyt sinne, minne mä halusin. Mutta kun ei nyt tässä tilanteessa, ei. Aina, no ei se mitään, pääsen taas 60 reenaamaan. 19 metrin lääkkeen. 19. Suunta hyvä. Oh, nyt se istahti liian aikaisin. Pääsee puttimaan. 4 metriä. Nyt pitäis saada kuppit hei. Kuppinaaliin. Kuppi. Siis ihan vierestä. Aivan vierestä. Ei voi mitään, lähtee itään. Ja poki pikkana puttaa. Oh shit. Ähy. Ei se mitään. On vähän turha aikas kyllä. Parmelonen indeksi 1. Nami. Ja ei kun vaan sitten spoonilla tonne. Eihän nää pitkiä enää täältä ole. Mutta nyt onkin 13 metriä ylämäkeä. Jasso! Pitkiä eivät nämä väylät ole, mutta on mäkiä. Nyt kun lähdetään ylöspäin. Tuonne vaan. Juoksi, menee A-mäkeen. Joo, ihan hyvä ylämäki. Ylämäki lyöntiä mulle jäi kakkoseen.
sanotaan 30 vajaa. 4 metriä yläkeen. Eli pingin nelkku. Yritetään olla lyömättä kainaloa. Nyt on aika hyvä suunta. Jos vaan riittää. Mä en ihan täysiä lyönyt. Istu! Kun juoksee. Joo. Voi olla, että kutonenkin olisi riittänyt. 20 minuuttia. No oli vähän pitkä. Vähän pitkä. Ja alamäke. Nyt toki. Nyt pitäisi saada se pysähtymään tonne. Himmi. Mene vielä. Voi ikku jäikö ihan just tuohon reunalle. Jäi. 20 senttiä. 20 senttiä. Ja se kuttuna taas. 20 senttiä jäi himmiin rajasta. Oi. Oli aikamoinen rinne. Noni, ekun kuppi. Ei mene. Elää. Menihän se yli. Voi itku. Samaan verran. No nyt on sitten ylämäki. Ei. Jaana. Yritä sut kutata vähän paremmin. Ei se käänny. Tai sit sulla on liian kova vauhti. Tuli jo tupla ihan. Joo, tuli tupla. Voi. Mitäs meillä sitten? Vaan nelkku doglegi. Seitsemän metriä ylämäkeen tonne. Pannaas tonne noin ja lähdetään spuunilla kattomaan. Täällä on kyllä ihan hyvin tilaa taas tässä. Mutta aikamoinen ylämäki. Ei muuta kuin mennä. Oikeudessa on vielä tuolla raffissa. No niinpä tietysti, joo. Se ei ollut hyvä. Sitä ei ollutkaan hyvä. 60 metriä, 3 metriä ylämäkeen. Ja taas punainen 5-2. Juokse. Mene. Kiinni raja. Istu. Jes, hyvä. Se jäi siihen. Yksi putti. Alle 2 metri. Hos. Hyvä. Kato, se oli pörö. Noni. Hyvä. Nyt eliminoitui se yksi tupla sieltä. Vai vito. Indeksi 7. Vielä sitten spuunia, mutta en vähän käännä. Paljon tonne on tonne puukka. Oi, onhan sinne vielä kuinka paljon.
Mä viettää näköjään vähän vasemmalle, että otetaan pikkasen oikealle. Ai, pysytty siinä. Et pysy. Tötti. Sinne vaan mäkeen. Pingillä, pingin nelkulla. Edelleen ylämäkeen mennään. 3 metriä ylämäkeen tuolla. Ei, nyt lähti ihan kantaa. Joo. Vasen käsi irtosi maailmasta, en muistanut pistää peukaloon käteen. Tiukaksi, tiukasti, voi voi. Voi voi voi. Pitäis muistaa. Kökkö. Kökkö, kökkö. Tää oli kyllä muni. Lähtis ihan kutosi. Kato, se luovat siellä. Se oli kyllä nyt mun ihan oma mukaan. Jees. No, se oli nyt omaa mokaa toi. Itse pitää aina muistaa toi peukalopana kämmeen, että se ei taisi irtoamaksi, niin pulistus voidaan. Kökkis. Oliko se nyt jo 4 sitten? Ei kun 4 lähtee nyt. Eli nyt pitäisi saada 55 metriä. Nyt pitäisi saada kutonen. Nyt pitää saada tuohon kimmiin rimpaan. Mitenhän toi kriini menee? Menisikö se? 55 metriä lieve ylämäki. Ei, kato, siinä oli tommonen. Joo, se ei. Nyt oli huono. Nyt mulla oli huono. Niin huono, se ei mennyt kuin 40 metriä. Joo, toi olisi ollut 5-2 lyöntiä. Mutta ei ole mitään. Koki tikka nakuttaa pahasti taas. 14 metriä ja aikamoinen taas ylämäki alamäki rinne. 14 metriä. Mitta hyvä, vähän liikaa oikealla. Joo, ei mitään. Puki tuli taas poki. Elää Jaana muni. Metriä alamäkeen. Olisiko se nyt sitten toi rata 9? No hyvä sitä palloa. Hyvä kunnolla. Hyvä ihan kunnolla. Heffa alas. Käsi kiinni. Matto. Miksi mä en lyö nyt mattoon tällä 9?
mutta se pikkasen ja elää. Oliko pakko ottaa päkätit siitä? Voihan video. Se tuli takaisin tähän. Mutta mä oon väylällä mun 10 metriä. Mä tässä Ei vaan nyt kolaa. Se oli paari. Joo, vieraskenttäni on vähän vaikea, kun ei oikein tiedä näitä. Vaan melkku, indeks vitone. Tuonnehan sitä pitää lähteä tuonne yläkkeen vasemmalle. Käännetään taas. Suuntimat tuonne. Sinne on 10 metriä läälläkin. Kundaali. Pysy. Isku. Sinne vaan mäkeen. Peukalo nyt kiinni, ettei se lähe irkoamaan. Vielä teitään raffiin. Hos. Hyvä. Ihan hyviä spuunilöintiä ylämäkeen 179. 116 jäi lipoa. Muista pitää peukku kämmenessä 116 ja ylämäkeen. Miskihän se nyt tuolla rautakasilla? Vähän otetaan takajalalta. Katsotaan. Siinä on nyt ruvennut, otetaan vähän lapaa kiinni. Takaa jalka. Mene kylkää oikein. Ota vähän feiliä. Ottaa feiliä. Jes. Kato, istahti siihen. Siinä on vielä ylämäki tossa. No mut ei se mitään olla riimillä. 14 metriä jäi kuttia. Joo, se on ollut rauta 7 paikka. Ei se mitään. Sen verran ylämäki. Pikkuhiljaa. Kevättä kohti. Aha, siinä on nyt tommonen söntsä tossa eessä, mikä yli pitää päästä. 14 metriä. Se on lyhyt. Mene. Meni. Viimeisillä voimilla jakso kimmiin rinkulaa. Se on paljon. Puolentoista metrin puttia ei vielä. Joo, ihan hyvä. Se oli siinä. Ai tää meni nyt niin kuin mä oon yksin mitään niin näin nopeasti. Eli mitäs mulla on? Mulla on HCP4. Eli tää on vaan 9. HCP4, 42 lyöntiä totaali, eli 38 netto, 2 yli netto. Ei saisi tulla tuplia enää, mutta se on, kun tämä vasen käsi ei oikein toimi. Pokitikkana kutti, 1 köydi, 2 paaria, 1 tupla ja loput pois. Tämä oli tämmöinen kierros. Kiva, kun jaksoit katsoa. Jatketaan täältä Kuokkalan simusta. Moi, sanoo Jaana.